Hei, minun nimeni on Johan Myllynen ja olen laulaja, laulunopettaja, kuoronjohtaja ja kirkkomuusikko. Mä aloitin mun musiikkiopinnot Oulun konservatoriossa kirkkomusiikkilinjalla noin 10 vuotta sitten. Ja viimeiset 4 vuotta mä oon sitten opiskellut Oulun ammattikorkeakoulussa laulupedagogilinjalla sivuaineena edelleen kirkkomusiikki. Mä valmistun jouluna 2024 laulunopettajaksi ja B-kanttoriksi. Mä oon äänialaltani baritoni. Mä oon esiintynyt tähän mennessä laulajana lähinnä oppilaskonserteissa, mutta oon sen lisäksi ehtinyt pitää jo pari soolokeikkaakin ja lisää on tulossa. Laulukeikkojen lisäksi mä oon ehtinyt jo opiskeluaikana tehdä runsaasti pidempiä ja lyhyempiä sijaisuuksia kanttorina Oulun alueen seurakunnissa ja lauluopettajana Oulun konservatoriossa ja Madetojan musiikkilukiossa. Olen myös johtanut kuoroja pian 7 vuoden ajan. Perustimme opiskelukaverini kanssa vuonna 2016 Melodian nimisen kamarikuoron, jonka toiminta jatkuu edelleen, vaikken tosin itse ole siinä enää mukana. Vuodesta 2023 olen johtanut mieskuoron veljiä, perinteikästä oululaista nuorten miesten kuoroa. Tämän lisäksi olen muun muassa johtanut projektiluontoista kamarikuoro Kajoa levyn äänitysprojektissa sekä sijastanut muutamassa kuorossa satunnaisia harjoituskertoja. Mun erityinen vahvuus taiteilijana on monipuolisuus ja itsenäisyys. Mulla on syvä, kaunis ja ilmaisuvoimainen lauluääni ja kykenen säästämään itseäni erinomaisesti niin uruilla kuin pianollakin, improvisoiden tai nuotista soittaen. Näin ollen mä voinkin järjestää tämmöisiä yhden miehen konsertteja, joissa mä esiinnyn täysin itsenäisesti. Tämän lisäksi on myös taitava kuoronjohtaja ja lauluopettaja. Kaiken tämän lisäksi mä oon myös tehnyt laulun perusteita opettavan verkkokurssin, jota myyn ja markkinoin tälläkin hetkellä aktiivisesti.